Täydellinen pesutulos joka kerta. Automaattisesti annosteleva Aidos. Käytätkö liian vähän pesuainetta? Vai liikaa? Aidos annostelee oikein. Aidos lokeroon mahtuu 1,3 litraa nestemäistä pesuainetta. Toiseen lokeroon mahtuu 0,5 litraa huuhteluainetta. Kaada koko pullo. Riittää 20 pesuun. Aidos tunnistaa pestävän materiaalin ja likaisuusasteen ja sen, kuinka täynnä kone on. Aidos ilmoittaa, kun pesuainetta täytyy lisätä. Valitse vain, onko vesi pehmeää, keskikovaa vai kovaa. Aidosin avulla voit säästää jopa 7062 litraa vettä vuodessa ja vähentää pesuaineen kulutusta 30%. Tietenkin voit annostella myös itse. Aidos. Automaattinen annostelu takaa täydellisen pesutuloksen.